Ensimmäinen maali tulee tässä. Pallon menetyksen jälkeen Jim Kanernstam ja syöttää Emanuelssonille, joka tänään sai kyllä pistää lopulta aika helppoja maaleja Kanerstamin loistavista passeista. Sitten Magnus Danielsson huomaa, että Ziyech on jättänyt etukulman auki ja veivaa pallon sisään. 2-0 maalin syöttäjänä on Kimmo Eskelinen. Ja 2-0 lukemissa lähdettiinkin ensimmäiselle erätauolle. Kyllä Ziyechille oli muuten vaikea peli. Ei torjuntoja aivan hirmuisesti kuitenkaan kertynyt. Varberg vähän säästeli laukauksia, mutta silti 8 maalia selän taakse. Tässä Emanuelssonin toinen maali Kanerstamin syötöstä. Se syntyy toisen erään 7. peliminuutilla. Sitten 4-0. Karl-Johan Carlson maalin tekijänä. Ensin Toni Eriksson ampuu sivutolppaan tästä. Ja Karl-Johan Nilsson jatkaa pallon verkon perukoille ajassa 33-25. Mutta sitten nähdäänkin seuraavaksi Tatranin tämän ottelun ensimmäinen maali. Ja se tulee hienolla tavalla rangaistuslaukauksesta. Jedlicka pallorystyltä aivan maalin kattoon. 4-1 lukemat 2 erän jälkeen. Sitten 3. erään Varberg pääsee ylivoimalle. Kanerstam passaa 3. kerran. Emanuelsson pistää 3. kerran pallon häkkiin. Ja erittäin loistava esitys jälleen Kanerstamilta. Hän syöttää puolustajan jalkojen välistä, kuten tässä nähdään Kardžárin jalkojen välistä. Emanuelsson saa pistää pallon aivan tyhjään maaliin. 6-1 maali, harvoja ylivoimahyökkäyksiä Varbergille tässä ottelussa. Emanuelsson tällä kertaa syöttäjän roolissa ja Magnus Svensson kirjauttaa maalin myöskin tässä pelissä. Sitten mentikin 10 minuuttia ilman maalia, kunnes Jedlicka menettää pallon ja toiseen päätyyn lähtee rynnimään Joakim Friberg, joka tekee ensimmäisessä vaihdossaan heti maalin, eikä tainnut kuten tuon jälkeen päästäkään kentälle, eli ihan kohtuullinen suoritus Fribergiltä. Mikael Hage maalin syöttäjänä. 8-1 Joakim Andersson maalin tekijänä ja syöttöpiste Magnus Danielssonille, jolle tehopiste oli tämän päivän toinen. Mutta kentän tehomiehet siis Martin Emanuelsson tehot 3+1 ja Jim Kanerstam tehopisteet 0+3. Ja tässä tulee pelin viimeinen maali. Adam Stegel maalin tekijänä ja syöttäjänä Jedlicka, joka keräsi siis tehot 1+1 Tatranin paidassa. Huomenna Urheilukanavalla naisten finaali kello 11.45 alkaen. Miesten finaali kello 14.45 alkaen. Miesten finaalissa kohtaavat Varberg ja AIK, ruotsalaisjoukkueet, ja naisten finaalissa sveitsiläinen Dietlikon sekä ruotsalainen Iksu.